Nyt alkaa X-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Tervetuloa jälleen Radio Dayn aallolle kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Jansson. Ja mä oon Ali Niemelä. Meillä on tänään Jermu tänään vieraana. Mikä sun oikea nimi on? Mun nimi on Jermu. Jermu, okei. Kyllä. Joo, selvä. Jermu, ja meillä on tässä puhetta, missä me ollaan törmätty, mutta ensiksi mä luen tästä. Me ollaan saatu palautetta oikein kirjeen muodossa, ja mä haluaisin lukea sen tähän alkuun. Tässä on tämmönen kirje Arkkiaan Elonen, täällä on ruusutarroja ja sitten se lukee Lapua 4. marraskuuta 2020. X-Criminals, rakkaat veljet. Sydämellinen kiitos arvokkaista ohjelmistanne. Ne ovat parhainta, mitä Radio Day tarjoaa. Olen suositellut ohjelmianne muillekin. Aina ovat esillä Raamatun ydinkysymykset. Runsasta Jumalan siunasta teille jokaiselle ja perheillenne. Taivaassa Jeesuksen luona tavataan. Sydämellisin terveisin eräs ystävänne. Mm. Tämmöisiä täällä tulee. Joo. Lämmin kiitos Lapualle vaan. Ja kyllä. Kyllä se aina miellyttää tämmöisiä kuulla ja nähdä. Mm. Mutta meillä oli tuossa Jermu vieraana ja tuossa ennen kuin laitettiin nämä luurit päähän, niin juteltiinkin, missä ollaan törmäyty tuolla Helsingin yöstä, mutta ei ehkä niissä enempää, mutta mitä sulle nykyään kuuluu? Oot uskossa ollut jo muutaman vuoden ja... Joo, mulla elämä teki tämmöisen aika ison täyskäännöksen tuossa vuoden 12 loppupuolella ja jossain helluntaiseurakunnan yhteydessä, niin nyt sitten jälkikäteen yksi helluntaiseurakunnan pastori sanoi, että meillä ihmisillä näytetään semmoisia niin kuin erilaisia. Tietyissä tilanteissa erilaisille ihmisille vähän ihmisen tavalla, jo puhuttelevalla tavalla, niin kuin, semmoinen niin kuin armonväläys puhui semmoisesta. Ja mä näin semmoisen erikoisen armonväläyksen. Näin yhden henkilön, joka oli mulle, mitä mä kovasti kunnioitin. Ja katsoin ylöspäin ja arvostin sitä hänen juttua. Ja oli mukava tyyppi ja aika kovas porukas semmoinen niin kuin kärkihahmo. Ja siinä sitten siinä yhteydessä näin sen armonväläyksen ja... Sen jälkeen niin aloin muuttaa vähän elämäntyyliäni, niin että se oli aika semmoista minäkeskeistä se elämä siihen aikaan, että siinä paljon vaan niin kuin treenaamisen ympärillä pyöri ja niiden omien tarpeiden ympärillä se elämä ja millä sai minkäkin kiksin, niin se oli se hauska juttu ja millä sai rauhoiteltua sitä kiksiä, niin no. Sitten taas vastapainona ja aloin sitten siinä pikkuhiljaa puhuin äitini kanssa, joka on ollut uskossa. Koko mun iän, että mä oon 45 vuotta ja ihan pienet saakka sit ollut äiti ollut uskossa ja vienyt pyhäkouluun ja muuta, niin haluan sitten miettiä niitä juttuja, puhun äitin kanssa ja päätin sitten siinä järjestyksessä ottaa tämän kaistan ja tällä on pysytty. Että. Se on hieno kaista, mä voin sanoa, mä oon ollut nyt tässä marraskuussa tulee tosiaan 13 vuotta, kun mä oon ollut tällä kaistalla ja, mä oon just tuossa matkalla Tampereelta, niin tänne Helsinkiin ajelin ja niin radiossa tuli D-kanavaa, kuuntelin sattumalta, niin yhä enemmän, niin kuin alle 70% enää kuluu kirkkoon Suomen väestöstä ja sitten yhä niin kuin enemmistö nuorista niin ei enää usko kristinusko Jumalaa. Että se rupeaa olla ihan naurettavissa lapsenkengissä, niin kuin ne luvut, että no jotain 20-30% enää väestöstä kuin uskoo kristinusko Jumalaa ja tämmöistä on, niin kuin, kun aina puhutaan, että tämä kasvaa ja pullataikin on, niin ehkä jossain pienessä paikoissa, mutta niin kuin koko maan huomioiden ja väestön huomioiden, niin kyllä tämä vähenee koko ajan. Jotain tarvitsisi tehdä ja sen takia näitä ohjelmiakin tehdään, että joku pelastuisi. Kyllä. Mä kysyin sinulle tuossa alussa, että sulla on varmasti joku raamatun paikka ja Jumalan sanahan ei koskaan tyhjänä palaa. Mikä on puhutellut sua, niin voisitko kertoa kuulijoille?
Joo, mulla on tuossa itsellä semmoinen kohta, niitä on tietysti hirveän paljon meillä kaikilla erilaisia kohtia, mutta joku semmoinen, mikä on oikein niillä heikoilla hetkillä ja semmoisella niin kuin epäuskon hetkellä, niin on paljon mua puhutellut, niin on tämä usko, luja luottamus siihen, mitä toivotaan ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Tämä on hebrealaiskirjeestä 11.1 on tämä kohta ja tämä on ainakin mulla ollut niin kuin semmoinen, että kun monesti kun ihminen, joka niin kuin meikäläinen, kun oli semmoinen kontrolli, että oli niin kuin luuli, että on kaikki hallinnassa ja sen oman kontrolloinnin kautta, niin kun ei sitten kuitenkaan loppujen lopuksi ollut mikään mun kontrollissa. Että niin kuin, mitä pystyi kontrolloimaan oli se, että pääsi salille ja tietysti siihen aikaan kävi toisenlaisessa duunissa. Mutta tämä on. Toi on kova kohta. Se nimenomaan se ojentautuminen, se mukaan mikä ei näy. Että sitähän se, eihän mä ainakaan uskoisi, joku tulee sanomaan, että mä näen Jumalan. Että niin kuin. Kyllä se on vaan ojennauduttava ja uskottava. Usko on uskoa ja epäusko on epäuskoa. Eikä siinä mitään välimuotoa ole. Joo. Kun just puhuin tästä prosenteista, kun moni sanoo, että niin sanotusti riviuskovaisistakin, että kyllä mä uskon Jumalaa, mutta en mä siihen mitään kirkkoa ja raamattua tarvitse. Niin siinä mennään pahasti metsään, koska emme mitään muslimeita olla, joilla on suora yhteys jonnekin, vaan meillä on välimiehenä Jeesus. Ihmisen ja Jumalan välillä ja ilman häntä me ei mitään voida ja mitään yhteyttä ei ole, koska jolla ei ole poikaa, ei ole elämää eikä isää ja näin poispäin. Kyllä. Raamattua pitäisi tutkia ja tuntea, mitä, koska Jumala ensisijaisesti puhuu meidän sanansa kautta, niin se pitäisi tuntea ne. Niin kuin Jeesuskin sanoi jo aikalaisilleen silloin. Te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia. Joo. Ja hän tarkoitti nimenomaan vanhaa testamenttia, koska Jeesuksen aikana ei uutta testamenttia vielä ollut. Joo. Kyllä. Mulle tuli tässä mieleen semmoinen asia, että sä puhuit, sun äiti on ollut uskossa. Ja Lauri on myös saanut aikanaan, eikö rundissa, niin sanottiin, että kun sä jouduit sinne, niin oliko se vartija vai pastori, sanoi, että huomaa, että sä oot esirukousten lapsi. Joo. Eli taas löytyy, että on rukoiltu. Mm. Ja minäkin tiedän mun oman esirukoilijan Esa Juutilainen ja sitten muitakin, että ilman esirukousta me emme tänään tässä varmaankaan istuisi. Ehkä olisimme haudas joka ukko. Mm. Tuolla Honkanummella. Se on tärkeintä, mitä voi tehdä niin kuin läheisen puolesta, niin rukoilla hänen puolestaan. Mm. Mäkin pyrin, en nyt voi sanoa kirkkain silmin, että aina joka päivä muistan, mutta pyrin muistamaan kaikkia mun läheisiä, sukulaisia, omaisia, ystäviä joka päivä, aamulla tai illalla tai molempina. Mm. Että niin kuin se on niin kuin se tärkein. Toki uhraaminen ja työnteko, vaikka vessanpesu, ihan mikä tahansa on tärkeää, kun se tehdään kuin Herralle. Mutta ilman rukousta ei kyllä tapahdu mitään. Mm. Miten sun äiti reagoi, kun sä aloit kiinnostaa? Oliko se halleluja, poika tuli usko? Kertoiko hän sulle niistä taisteluista, öin, päivin tai jotain tämmöisiä? Kerro jotain, jos haluat paljastaa. Joo, totta kai äiti oli hirveän iloinen siitä. Sitten tietysti niin puhuttiin asioista. En mä tuosta kenellekään muulle sit ollutkaan puhunut siitä muutoksesta ja suunnanvaihdosta, vaan se vaan sitten niinku tapahtui se suunnanvaihto. Ja sitten mun äiti joka sitten tietysti niin on ollut erilaisissa yhteyksissä mukana uskon kautta ja elänyt erilaisten yhteisöjen kanssa ollut, niin antoi mulle semmoisen vinkin, että ota yhteyttä tähän Stelkkiin. Okay. Eli tähän Suomen täyden evankeliumin liikemiestä veljesliittoon ja otin sitten yhteyttä sinne ja mä olin jo tammikuussa sieltä mukana niiden kokouksissa ja sain siellä on vanhempia kavereita, ne on aika iäkässä jakauma siellä miehiä, mutta oli semmoista kuitenkin, ettei mitään tuomitsevaa missään nimessä, kun sitä oli niin ehkä paljaaksi tullut jotenkin sitten sen näennäisen niin kuin ulkoisen kovakuoren tai jonkun olemuksen tai roolin niin kuin riisumisen myötä, niin sitten menin sinne ja koin, että ei tullut silleen tuomituksi siellä. Mm. Et toki niitä oli niitä itse semmosia
häpeä ja syytöksiä ihan mieletön määrä, että oli niin kuin tosi vaikeaa olla ihmisten kanssa, kun se tosiaan se valemmina sieltä paljon otettiin pois. Osittain tietysti siinä vaiheessa, mutta se on nyt tässä matkan varrella vielä enemmän niin kuin sitä on kuorittu sitä sipulia. Ja voidaan mennä tietysti sitten siihen aiheeseen tässä matkan varrella, mutta se Stelkki oli semmoinen hyvä paikka sitten lähteä kasvaa. Ja sitten mä olin tuolla Helsingin, tai tässä Saalemiseurakunnassa, joka Hakaniemessä, niin mulla oli siinä yksi semmoinen veli, joka kanssa harrasteli kamppailu-urheilua ja näki sitä, sit me kisahallissa nähtiin monesti, niin näki sitä mun pykimistä ja sitä ajatuksia ja kun me hänen kanssa puhuttiin sitä aina siinä treenin lomassa, niin kuin treeniystävien kanssa puhellaan kaikenlaisesta, niin monesti henkilökohtaisestikin asioista, niin hän sitten vähän oli sitten itse rukoillut kanssa siinä uskovana miehenä ja oli sitten toimi ikään kuin ikätieviittana ja vei mut sitten Saalemiin mukaan. Ja siellä sitten kävin, aloitin siellä käymään. Ja mitäs aikaa, että oliko se siellä kisahallilla treenasit? Ei eilis enää siellä pyörinyt siihen aikaan. Ei, eiliksi mä muistan joskus niiltä ajoilta, kun aloitettiin noin potkunyrkkeilytreenit, niin se oli joskus varmaan 30 vuotta sitten. Eli siinä olisi potkunyrkkeilijöitä. Joo, mä muistan, se dissas meitä. Se aina sanoi, että sillä oli joku siinä, mekin oltiin alkeiskurssin jätkiä, niin sillä oli joku semmoinen vähän kokeneempi nyrkkeilijä siinä, niin se joskus mietti, että haluaisitko mennä kokeilemaan sen kanssa kehään sitten. Ja Eliksellä oli se hauska tietysti kaikki kunnia hänelle, missä nimessä haluan tätä sanoa pahalla, mutta Eliksellä oli aika... Oli tietysti vähän dementoitunut ja monesti muisti ne samat asiat viiteen kertaa. Ja mutta Eeli sanoi aina, että ei se nyrkkeilystä johtunut, vaan hän ei pienen autona. Okei. Sillä oli lappu oli lompakossa, että löysi himoa aina, että osoite lompakossa. Niin, Eelikselle kaikki kunnia, mutta se oli, tämä ei kuulu tähän aiheeseen, että kun Eelis täytti 70, niin että hän ei enää, nyt kun hän täytti 70, niin hän ei reenaa enää niin paljon, että hän käy vaan 2 kertaa päivässä salilla. Okei. Okay. No siellä oli Eeliksellä olema kaappikin siksi, jos muista, luki hänen nimi sitten. Eli jos jotain kiinnostaa, niin Eelis Ask googlatkaa, että moni nyrkkeilijä pitää häntä kuitenkin kaikkien aikojen suomalaisena nyrkkeilijänä. Kyllä. Tämä oli varmasti semmoinen niin kuin aito puhdas sydäminen kamppailu-urheilija. Ja eniten ainakin ammattilaismatsia suomalaista on muistaakseni 8-3 tai jotain. Okei. Okay. Se on paljon se. Miten sä oot harrastanut näitä lajeja, niin allekirjoitat sä sen, että siellä kumarretaan myös ainakin itämaisissa kamppailu-urheilulajeissa niin henki? Oletko törmännyt tähän vai oliko sulla tämänkaan ongelmia vai oliko tämä sulle semmoinen tuntematon juttu? No mä aloitin joskus, mä kävin nuorena poikana, mä muistan, että mä olin ala-asteella koulussa, niin mä aloitin karatella ja siinä ei ollut mitään semmoisia elementtejä, mutta sitten taekwondossa, mikä mulla tuli, sitten mä olin yläasteella koulussa, niin muistaakseni 7. luokan olin aloittanut, niin menin siihen sitten ja siinä nyt oli semmoista ehkä vähän sellaista henkihommaa, mutta ei kuitenkaan mitenkään niin kuin hirveän paljon, että siellä olisi niin kuin lähdetty mitään niin kuin jumalakuvaa tai muuta niin kuin kumarteleen tai polvistuun semmoisen edessä. Että sitten taas tuo puhdas potkunyrkkeily ja nyrkkeily, nehän on ihan ottelulajeja, että ei niissä ei ole mitään, on pelkkää fysiikkaa ja tekniikkaa. Että se on se sitten, että mitä mä sen lajin myötä opin tunteen, niin ne on ihan mitä suurempi sydämisiä ihmisiä, jotka siinä edistyy siinä lajissa. Ja mitä kauemmin ne treenaa, niin luonto muovautuu siinä niin kuin semmoiseksi, että ne on hyviä tyyppejä. Järjestään kaikki siellä. Että. Tässä vaan terveisiä voi lähettää Plummin Kaidelle, vanhalle sellikaverille, bandiitille. Kaide oli 88 Soulin olympialaisissa, kun taekwondo oli näytöslajinen, oli edustamassa Suomea. Okei. Okay. Olympiakävijä. Joo, tuo nimi on tosi tuttu kyllä. Eli sä vältyit tämmöiseltä? Joo, ihan suora vastaus siihen kysymykseen, niin ei ollut mitään semmoista. Joo, osallahan tämä on ihan todellisuutta ja sieltä saa sitten pimeyden voimia, kun kumarrellaan. Ja henkivallat on siellä auttamassa näissä kamppailulajeissa, kun mennään oikein pimeeseen, mutta ymmärrän tuonne, että sä olit niin kuin puhdas kamppailija. Joo, että tuossa meillä on ihan viitteen aasinsiltana, niin mun tytön kummisetä on taimalainen kaveri ja silloin itsellä tosi kova kamppailulajitausta, että silloin on ollut ihan kungfu tämmöistä niin kuin toimintaa Suomessa. Joo. Ja armeijallekin vetänyt lähi tämmöisiä kamppailujuttuja.
lähikamppailujuttuja sitten, niin, niin tota, hän sanoi, että heillä on ollut semmoista, ne hakee siinä semmoista niin kuin henkisyyttä, että sieltä haetaan semmoista lisää niin kuin semmoista itsetuntemusta ja sitä tsenniä, tsenniinen niin tavoittelee. Et mä oon niin kuin tässä itse, kun kasvua tehnyt, niin huomaan, että kaikki näitä elementtejä löytyy kristinuskostakin, mutta ne on sillä terveellä tavalla siellä, että siellä ei niin kuin lähetä ikään kuin, se on vähän suorittamalla mennään siellä japanilaisissa ja näissä kiinalaisissa hommissa. Kristinuskossa on ihan samat elementit, mutta ne on niin kuin sillä puhtaalla tavalla löytyy sieltä ja ruisleipää syömällä. Et kristinusko on enemmän sitä ruisleipää syömistä. Että. Suomessa kun on näitä rahaa, niin saattaa vetellä hemmiä sen jälkeen. Niin. Okei. Okay. Joo, niin, ruisleivän syömistä. Niin, sitähän se on, niin, Raamattu siis, sanotaan, niin, että ihminen ei elä pelkästään leivästä, vaan jokaisesta sanasta. Ei, mutta tämä kristinuskokin, niin Raamattua siis, mikä nyt on ollut 2000 vuotta melkein se sama 300-luvun alussa viimeistään, 200-luvun lopussa kanonisoitu. Se on sitä samaa ollut, sitä samaa sanaa, samaa rukousta ja ei siinä ole mitään kikkailua. Kyllä. Mäkin luulin, kun mä tuohon voimannostoon reenasin tuossa ja sain hyvän valmentajan, niin että hän tekee sulle peruskunto-ohjelman, niin mä luulin, että nyt tulee jotain, että saa tehdä jotain kivaa liikkeitä. Kyykkyä, penkkiä, vetoa ja sitten jotain vähän apuliikettä siihen. Joo. Ei se perustyötä. Mm. Niin kuin jos uimaakin haluaa oppia, niin se on mentävä veteen. Ja kun ajattelet nyrkkeille, että nehän lyö vasenta suoraan, lyö tuhansia. Kyllä. Ja aina siinä on jotain petrattavaa. Joko sitä lyödään sitten yli hitaasti sitä lyöntiä, että se on niin kuin korostettu hidasta jotain, mitä ikinä. Muhammad Ali oli niin nopea, että kun se meni illalla nukkumaan, niin kun se sammutti valot oven pielestä, niin se oli peiton alla ennen kuin valot sammutti. Kyllä. Ja luki. Veti varjoa nopeammin. No ne olikin veljeksiä sitten. Joo. Täällä on hieno Raamatun kohta, Paavalin kirja Roomalaiset, täällä loppupäässä viimeinen roomalaiskirje ja 20. Rauha Jumalan pian musertava saatanan teidän jalkojenne alle. Herramme Jeesuksen armo olkoon teidän kanssa. Rauha Jumala murskaa sen. Ja käärmeen pää on murskattu. Tästä mennään nyt tähän kamppailuhommaan. Että niin. Onhan sekin, että pimeyden ja valkeuden tamppailu ja sitten Kristus on jo voittanut Golgatan ristillä kaikki. Se on täytetty tetelestai. Sehän tehdään kukaan. Aamen, eikö? Se on mahtava juttu. No. Se on se suurin kamppailu ja se on jo voitettu. No meillähän tämä yksi edellistä vierasta, tämä Harri Lampinenhan oli. Joo, maajoukkue, judoka ja muuta, niin sehän lopetti ne hommat vähän siihen sitten, kun uskoon tuli, kun sun huomasi, että mitähän näitä. Sama on mun ex-appiukko, oli maajoukkue painija. Tuli uskoon ja lopetti se, mietti, mitähän täällä vääntää. Että niinku. Ja Räihän Timppa lopetti, joka oli tämmöinen SM-luokan painija. No, aika monella loppuu kamppailu-urheilu, kun tulee uskoon. Nyt kun mietitään tässä ohjelmassa ja säkin tätä, niin ehkä se Jeesus tulee niin rakkaaksi, että hän karsii. Me ei enää tarvita sitä lihan käsivartta. Raamattuhan sanoo, että se on kirottu mies, joka turvaa lihan käsivartta. No voi se tarkoittaa sitäkin tietysti, että mennään lyömään tai muuta, mutta myös se toimitaan niin kuin oman pään mukaan ja omissa visioissa. Ja kyllähän Jumala varjelee yliluonnollisesti, että onko sulla ollut tilanteita, että sä oot rukouksella oot päässyt vai onko enää ei tarvi? Nousko sulle ennen kädet tai jalat aika nopeasti, jos tuli tilanne? No sanotaan näin, että mä oon ehkä mulla on käynyt jopa niin, että mä oon nuoruudessani saanut vähän köniä ja ehkä mä olin sitten semmoinen, asuttiin semmoisessa paikassa, että mä kävin ruotsinkielistä koulua ja siellä oli sitten suomenkielinen enemmistö ja mä olin vähemmistöedustaja, niin siinä kävi sille, että siellä tuli köniä ja mun itsetunto sai siinä aika kovia kolhuja. Tietysti sitten mennään ihan lapsuuden ihan nollasta eteenpäin, niin siellä tapahtunut tietysti jotain sitten vanhempia aikana mahdollisesti. Mutta niinku, sitten se lähti siitä niinku semmoisen niinku oman roolihomman kasvattaminen ja edistäminen. Mutta se on vähän, tiedätkö, extreme-kavereilla, kun just näitä samoja nuoria, mitkä sitten ajaa ylinopeutta 200 tuolla, niin se on niitä rajojen kokeilemista, niin se liittyy tähän, niin kuin, ei kaikki tykkää harrastaa mitään nyrkkeilyä tai mitata niin kuin rajoja tuolla. Että, niin kuin, mutta se tietyn tyyppiset kaverit tekee sitä ja toiset tykkää taas sitten opiskella insinööristä tai mitä muuta tahansa. Että se on vähän, miten milloinkin. Mä oon huomannut, että puhutaankin jostain niin kuin super
miesgeenistä puhutaan, ja miesten kohdalla on semmoinen vamma päässä, että pitää kokeilla. Joo. Se on semmoinen näytö niin, näytöhommaan se varmaan. Sitähän se pelkästään. Mäkin niin kuin vanha äijäni rimpuilen vielä noita painoja, koska se ei mitään järkeä, mutta pitää vaan mennä. Mitalli tulee kaulaan. No niin, sitten elämä ei muutu miksikään, vaikka tulisi milloin. Mutta se onkin hyvä sua, sä oot löytänyt se balanssi nyt, että se ei kuitenkaan määrittele, ketä sä oot se no ei, niin. voimannostohomma. Että... Ei niin, mähän on muuten sitten taas hyvä ihminen kanssa. Että... Niin. Kyllä. Joo. Haluaisitko sanoa Vangelle jotain, että tätä kuunnellaan linnoissa? Niin jotain lohdullista sanaa tässä, ennen kuin mennään toiseen osaan. Mun mielestäni kannattaa löytää semmoinen, niin kuin mikä on hirveän tärkeää, löytää eka se oma itteensä ja itse tulee tietoiseksi itsestään niin kuin niistä, että mitkä aiheuttaa mitäkin semmoisia niin kuin vaikeita, mun mielestä niin kuin tunteet on oikea sana. Miehethän ei välttämättä niin kuin halua puhua tunteista, mutta ne kuitenkin väkisin ohjaa meidän kaikkea valintoja ja toimintoja. Ja tutustuu itteensä ja mun mielestä tämä on niin kuin itsellä ollut tämä kristinuskon kuvio, on ollut se paras niin kuin opas kautta kompassi tähän itsetuntemiseen. Mä uskon, että se on Jumalan tahtokin, että mitä paremmin me tunnetaan itsemme, niin sitä paremmin me päästään tuntea hänetkin. Kyllä. Hänetkin, sitä kautta niin kuin... Aamen, nyt mennään kai tauolle sitten. Joo, mennään musiikkitauolle. X-Criminals. All. Näin on musiikit kuunneltu. Tervetuloa takaisin kuuntelemaan Radio Dayn aaloille X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on tuttuun tapaan Lauri Johansson. Joo, ja mä olin Niemellä. Ja meillä on Jermu täällä vieraana, joka ei halua paljastaa todellista taustaansa. Sen enempää kuin, että on entinen Helsingin yöeläjä, missä ollaan törmättykin joskus. Ja nyt on uskon tiellä ollut sitten jo, eli 8 vuotta. Joo, 8. Elämä on muuttunut. Joo, että on siinä tietysti, niin onnen sitä, niin on ollut jossain vaiheessa niin semmoista ehkä hakemista siihen uskontialle, mutta mulla oli semmoinen aika kova kokemuskin jostain 2006 vuodelta, muistan, että olin silloin parisuhteessa, mikä ei välttämättä ollut kummallekaan ihmiselle, mikä on hirveän hyvä suhde. Ja olin sitten siinä vetänyt lasipiipullisen jotain paskaa lätkää ja nojailin sitten hellan pieleen ja mietin siinä, että nyt näitä uskon asioita tuli silloin ajateltu, että, että jos tämä on niin kuin antaa tästä niin kuin jotain, tai miten sanoisin, että ehkä niin kuin toisi jonkun paremman ratkaisun tälle elämälle, niin rukoilin siinä Jeesusta sydämeeni ohuesti. Ja siihen mä sitten sain semmoisen päästä varpaisin semmoisen niin kuin semmoisen sähköisku ja rojahdin siellä lattialle makaa ja ihmettelin, että mitä tässä oikein tapahtuu. Ja se on myös yksi semmoinen, niin kuin mun mielestä semmoinen kulminaatiokohta, että nämä jää aina mieleen ihmiselle, että koskaan niitä unohda sitten. Että kyllä siinä sen jälkeen niin oli sitten se yritystä lähteä uskontialle, mutta ei sitten koskaan tullut mitään. Kun... Sehän varmaan oli joku pyhän hengen tiltti sulle tuli, mutta sä et vaan ottanut siitä vielä vaaria. Että... En ottanut onkeen siinä kohdassa. On mäkin tehnyt jotain pinnallisia ratkaisuja aikaisemminkin, mutta tosiaan sitten tämä... Viimeisimmistä nyt sitten näytti tulevan pysyvän, niin sattui silloin Riksussa 2007. Joku sanoi, joku viisas professoritason äijä jossain dokumentissa kerran, että tätä on oikein tutkittu, tätä uskoontuloasiaa tieteellisesti. Ja uskoontulotapoja on melkein yhtä paljon kuin uskoviakin, että se on vähän jokaisella aina eri juttu. Just näin. Olosuhteet vaihtelee, tavat vaihtelee ja... Että se on niinku mitä milloinkin, mutta se niinku yleisenä toteamuksena, että ei kannata taistella hirveästi vastaan, jos siltä tuntuu, että Jumala vetää, koska paatumus voi myös mennä niin pitkälle, että ei enää tule tilaisuutta. Joo, Jumala kutsuu 2-3 kertaa ja sitten tulee ohi. Joo, ja sitten se onkin kadotuksen paikka. Tästä ei saisi puhua, että on helvetti olemassa. Että kyllä siellä kyllä mä yleensä esitän nämä vaihtoehdot, että ei, elämässähän on väriä vaikka minkälaista. Sulla on sininen paita ja meillä on valkoiset ja äänimiehellä musta ja sohvat on punaiset, mutta pelastumiskysymys on täysin mustavalkoinen. Joo, joko tai. Joko tai, että se on helvetti tai taivas. Joo.
Kyllä. Se on vakava sanoma. Mm. Mutta tota, silloin kun soiteltiin tästä, niin puhuttiin tämmöistä aiheesta kuin sipulin kuoriminen. Niin. Että sä saisit Jermu vähän kertoa, että miten tämä on sulle elämässä tärkeä asia, sä haluat kuulijoita viedä tämän asian ääreen. Joo, mutta tämä on niinku oikeastaan koko tämän homman ydin siinä, että sitten kun sä lähdet tälle tielle, niin niin kuin tuossa Mika Yrjölää siteeraten, niin kun sä teet uskonvalinnan, niin sä joudut maksaa siitä hinnan. Se ei ole mikään semmoinen, niin kuin heti ajellaan sen jälkeen avoautoilla ja alkaa juhlat siitä ja kaikki ongelmat häviää. Velat muuttuu saataviksi. Se on niin kuin, mun mielestä se, että kun tekee sen uskonvalinnan, niin siinä täytyy heti alkaa sulkea niitä ovia kiinni, mitä on mahdollisesti auki sinne vanhaan elämään. Se on niin kuin ihan se Jumalan siunaukseen niin kuin mun mielestä edellytys, tai mitä onko se nyt jopa ehto. Ehto, että niitä aletaan sulkea. Mäkin kun mä tulin uskoon, niin mä aloin aika hanakasti kyllä sitten sulkea ovia ja aloin kohtaamaan käsittelemättömiä asioita. Ja mulla on tossa semmoinen, niin kuin puhuttiin Raamatun kohdista, niin on yksi semmoinen ihan tosi oleellinen tämmöinen Raamatun kohta. On tämä roomalaiskirja 12.2. Eli älkääkä mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Eli huom mielen. Aamen. Että siellä on niin kuin mieli käsittää myös meidän asenteet ja koko rakenteen. Että se ei ole mikään yksi hokkuspokkus ajatus, vaan niin kuin koko ihminen muuttuu rakenteita myöten. Ja mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvä ja otollista ja täydellistä, niin tämä on semmoinen, juttu, että mitä me kyllä koko loppuelämä harjoittelee enemmän. Mutta tässä niin kun on nyt lähtenyt se sipulia kuoriin ja kohtaan niitä käsittelemättömiä asioita ja niitä kipuja, niin se tarvii ehdottomasti jonkun verkoston sitten se, kun sille tielle lähtee. Mä en usko, että sitä kukaan yksin käy sitä tietä läpi. Että tuossa, niin, mitä itsellä on, niin mulla on hyvä verkosto ollut ja sitten mä oon ihan mielettömän hyvän terapeutin saanut. Että mä itse soitin tälle mun terapeutille ja kysyin, että saanko mä mainita hänen nimen tässä ohjelmassa, niin sanoin, että saat kyllä sanoa, että mulla on semmoinen vankilapastori kuin Markku Ylimäyrö on mulla ollut. Vanhan liiton Markkuko? Vanhan liiton Markku. Sehän on eläkkeellä ja vankilapapin hommista, eikö ole? On ollut jonkun aikaa, että sillä on tuossa praktiikka, että se nyt alkaa lopettelemaan kyllä pysyvästi sitä hommaa. Että nyt varsinkin koronan takia, niin hän on ollut ihan täysin sitten, että ei ole tavannut ihmisiä, että alkaa ikämies olla jo. Muhun ei tuo korona vissiin tarvittu, kun mä pelaan sitä biljardia niin paljon. Joo, se voi olla. Okei, kerro vaan. Joo, niin toi. Mutta se, että kun lähtee uskontialle, pitää ehdottomasti kyllä, niin alkaa pelaa biljardia. Sitäkin voi alkaa pelaa, mutta niinku lähtee tuon verkosto sitten, että yksin ja niiden vaikeuksia voi ehdottomasti avata suunsa. Niin, ja uskovien yhteisö, seurakunta yhteisö, siitähän se on Raamatun mukainen malli, että niinku, ja seurakuntaa johtaa vanhimmisto, ja kaikki nämä johtavat pastorit ja piispasysteemithan on ihmisten keksimiä juttuja, ei niitä Raamatusta löydy. Mutta toi on hyvä toi, ja sieluhoitaja hyvä, ja varmasti tämä Ylimäyrö on ollut sulle, hän on niinku taustan tähden, kyllä, ymmärtää tämmöisiä raskaan sarjan kavereita, että se ei säikähdä, kun sä tulet sisään ja sanot, että mä oon tullut uskoon, mä tarvitsen apua, ja aletaan käsittelee mun menneisyyttä ja elämää. Just näin, että se siinä tulee, että se kohtaa ihmisenä, että jos ajatellaan siitä niinku kategoriasta herroista narreihin, niin pystyy kohtaamaan kaikenlaiset ihmiset, siihen taustansa vedote. Joo. Ja sitten ihminen, joka on niinku kypsä uskova, niin se on käsitellyt niitä varjojaan niin paljon, että se pystyy kohtaamaan toisessa ihmisessä niitä varjoja myös. Joo, ja tässä on hyvä myös tämä, kun nykyään ei saa sukupuolta mainita ollenkaan, mutta kyllä se on niinku, miehellä on niinku paras terapeutti, on vanhempi uskovainen mies. Totta ja sitten vastaavasti naisella vanhempi uskova nainen, kyllä, jolla on siis vuosikymmenien kokemus asioista, niin kyllä mä niinku mielelläni juttelen itseäni vanhempien pitkään uskossa olleiden, ihan nyt vaan usko, ei tarvitse koulutuksia tai terveyttä eikä muuta, mutta kyllä on kokemusta ja näkemystä näistä asioista. Koska samalla tavallahan mä teen urheilussakin. Mulla on valmentajana kokeneempi kaveri, joka on tehnyt nuoruudessaan virheitä, niin mun ei tarvitse niitä nyt itse toistaa. Just näin. Että niin kuin, sieltähän se kannattaa apua hakea, mistä sitä parhaiten saa ja joka saattaisi olla sitten paras apu vielä. Mutta niin.
uskon asioissa kokeneemmilta uskovilta. Niinhän Raamattukin meitä opettaa, että katsokaa teidän pyhiä esiin, miten ne on vaeltanut, kuinka niille on käynyt. Joo. Tuo on hyvä juttu. Raamatus on täällä tämä Jaakobin kirje, että tunnustakaa siis toisille syntinen ja rukoilkaa toistenne puolesta, että te parantuisitte. Ajattelin. Eli rippi. Voi tuoda niitä asioita. Joo. Voi tunnustaa ihan. Mä uskon, että tämmöiselle tai sunkin kaveri, sä voit puhua sille ihan koko menneisyydessä. Se ei hätkähdä mistään. Ja kyllä. Jeesus kuulee sen. Hän kuulee sen ja siinä tunnustaa Jeesuksen nimessä veressä ja alkaa paranee ja niistä. Tässä sanotaan just, että parantuminen. Kun tunnustelee syntejä, niin Jeesus saa parantaa niitä. Eikö ihmeellistä? Voi, tuossa tulee mun mielestä se Raamatun paikka, mikä on myös semmoinen ihan, se on ihan täysin totta, niin kuin Raamatus kaikki muukin on, niin on se, että se kaikki, mikä on piilotettu, se tulee näkyviin. Joo. Jos sä yrität piilotella jotain juttuja, niin mulla on ainakin se, että mulla on lapset. Niin, jos mä jään piilottelemaan jotain juttuja, omia mörköjäni tai varjoja, niin mä en pääse puhumaan niistä kenenkään kanssa, niin mä siirrän ne niihin täysmitallisena. Et toki niitä nyt väkisin ei täydellisiä, meistä ei me jumalia olla tässä mukaan, mutta niinku, et sä pystyt ne korjaamaan, mitä sä pystyt korjaamaan. Niin se on se tärkeä juttu, että ettei kaikki veisi niille lapsille. Koska se on mun mielestä niinku tosi itsekästä, että jos et sä... Jos sitä siitä välitä, että sä haluat vaan niillä omia juttuja, etkä korjaa niitä omia juttuja, niin... Sä siirrät ne muihin sitten ja ne muut joutuu siitä osallisiksi. Musta tulisi huono sielunhoitaja, kun sielunhoitajan paras ominaisuus mun mielestä on se, että saa kuunnella. Niin. Mä taas keskeytän, puhun päälle ja on aina itse äänessä, niin se ei oikein olisi hyvä, kun se rupeaa se potilas hoitamaan meikäläistä siinä. Joo. Se voisi mennä toisin. Niin, jos vielä antaa sille sit rahaa, että se kävisi mun luona. Eikö Lauri Vilneri ollut sulle se sitten, kenen luona sä paljon kävit siellä Riksun vankilassa? Sä nyt sanoit sen sukunimmekin, kun Lauri ei halua julkisuutta, mutta olkoon nyt sitten. Vilneri. Niin, onneksi hän on eläkkeellä. Niin, terveisiä vaan Lauri. Terveisiä Laurille. Varmaan kuuntelee tätä. Hän teki kyllä miehen työn. Hän herran avulla opasti mut etkäskeleet ja... Sain häneltä 5 vuoden yksityisen raamattukoulun. Ajattelen. On se ollut hieno asia. Niin. Olen ikuisesti kiitollinen. Sitten on näitä tyyppejä, jotka sanoo, että älä häntä kiitä Jeesusta. Mutta kyllä me ihmisetkin välillä ansaitaan. Kyllä sitä. Eihän sitä kunnioiteta Jumalalta, mutta kyllä sitä pitää rohkaistaa ja kannustakaa. Joo, kyllä tällaista. Kiitollinen siitä, että on joku laittaa aikansa. Olisihan se aika moukkamaista, että jos... Kun me tullaan uskoon, niin enää ei voi ketään kiittää. Ja se menee semmoiseksi niin kuin yli... Epätervettä. Kyllä meidän pitää kiittää ja kannustaa ja kunnioittaa ihmisiä ja semmoista, että heijastua niitä hyviä asioita. Mutta jännä homma, nyt puhuttiin jo esirukoukset, meillä on kaikilla ollut. Ja nyt myös tämä, että myös tämä, että rinnalla kulkija. Tässähän se niin kuin onkin tavallaan vangit, tarvii esirukoilija yleensä löytyy. Ja sitten pitää olla se joku, kenelle voi uskoutua soitella. Ja mullakin on niitä ollut tässä matkan varrella, niin erilaisia henkilöitä. Ja sitten kun tietyt asiat on käyty prosessit, niin sitten ne vaan niin kuin sulaa pois ja sitten tulee ehkä rauhallisempi aika. Ja sitten taas tulee joku asia, mitä aletaan käymään läpi. Ja avioliittohan on sitten semmoinen kivikiviä hio ainakin mulla, että meillä on kova raskas tausta Kirsin kanssa, niin kyllä sen huomaa, että kaksi rikki näistä on mennyt, mutta katsotaan. Timanttihäät on sitten semmoiset kaksi pyöreä timanttia. Hiotunut. Mulla on kärjäsi kuntoa. Sä oot vasta aloittu, Laurihan aloit, kuukauden ollut eilen. Kuukauden ollut nyt näin menisi. Joo. Jermun kanssa puhuttiin tuossa ennen ohjelmaa, että miten voi testata, että kumpi rakastaa sua enemmän, että vaimo vai koira. Joo, se on hyvä. Laita kummatkin 8 tunniksi takakonttiin ja sitten kun avaat, niin asia selviää. Meillä ainakin Noa heiluttaa häntä. Kirsi ei välttämättä. Ei heiluta. Lentäisi pelisi puhelin ja selkeä silmä musta. Puhelin yökeen tulisi nyrkki. Niin. Näin se menee. Herra, ootteko anteeksi? Kyllä. Joo. Semmoista, mutta rakastakaa vaimoanne niin kuin itseään. Ruumistanne. Niin. Joo, ja sitten kukin olkoon, niin kuin pitää olla taidollisuutta Pietarin kiideessä. Ja sitä mä oon rukoillut, että Jeesus,
Ja tämä varmaan kuulijoille ja vangeillekin, että Jeesus antaa sen taidollisuuden siihen avioliittoon. Että jos Jeesus jotain edellyttää meiltä, niin sitä on syytä rukoilla, että meidän kautta sitten sitä taidollisuutta olisi. Ja minulta niin. Ainakin puuttunut. Niin, eikä se saisi olla niin, että, niin kuin, että mitä mä voisin tästä saada, vaan no, se on niin päin, että mitä mä voin tähän antaa. Kyllä se menee Raamatun mukaan tekstin mukaisesti. Mm-hmm. Kyllä. Ei olla saatamaan syötyä, koska Jumala kuitenkin pitää huolella meidän tarpeesta. Kyllä. Kyllä. Varmasti saadaan takaisin se, mitä annetaan. Mm. Säkin oot saanut puolison. Uskovan, tosi mahtavan naisen. Ajatella. Se on valtava lahja. Raamattuhan sanoo, että se on lahja. Rouva on tullut 13-vuotiaana uskoa, että on nyt 41-vuotias. No, millaisessa olosuhteessa tapasitte? Mä kuulin, että nyt on nyt 14. En mä niin alfauros, mä en ole kuitenkaan. Että. Millaisissa olosuhteissa tapasitte? Oli seurakunnassa? Joo, se oli itse asiassa silleen, että mä kävin tuolla Rouvan seurakunnassa. Siellä oli jotain pääsiäisjuttuja. Niillä oli 2013 keväällä ja... Onko hän pääsiäis noitana siellä? Ei ole. Ei mennyt luodaan kanssa. Se oli sitten siinä tien toisella puolella. Siinä olisi mennyt oma toisenlainen yhteisö. Niin siellä mentiin luudella. Okei. Rouva on hyvin semmoinen tasapainoinen ja lujaluonteinen ihminen. Että monesti tuossa meillä oli eilen semmoinen kotiryhmä kokoontui meidän luona ja oli kaksi pariskuntaa muuta meidän luona. Ja, että ne on niin, kun puhutaan siitä yhteisöllisyydestä, on tosi tärkeää, kun uskoon tulee, että löytää niitä ihmisiä, jotka hyväksyy sut ja rakastaa sen semmoisena kuin se on. Mutta tosiaan sanoisit heille, että monesti tuntuu, että kun tässä on ollut näitä omia juttuja, niin vähän ehkä... Pääseekö itsekkäistä minästä koskaan täysin eroon, niin miettii, että monesti me ollaan menty vaimon uskolle eteenpäin. Oli pakko sanoa, kun tuntui, että oma usko ehkä sitten jossain vaiheessa rakkoilla, mutta toki sitten ehkä toistekin päin, että tässä, kun hänellä on ollut vaikeaa, niin sitten on mun uskoon kantaa. Kyllä se on, kun se liitto on Herrasta, niin kuin mä koen nyt omalla kohdalla, niin se on niin, että sitä täydentää toisiaan. Mm. Että siinä, missä toinen, ihan käytännön juttu, että se on kuin tajua vaikka jotain. Puhutaan nyt vaikka, me kun laitettiin jouluvallo takapihalle, niin oli semmoinen ajastin. Mm. Niin siinä, mä niin kuin periaatteessa ymmärsin, miten se laitetaan, mutta mä en tajunnut, miten sen saa sen kellon niin kuin aikaa. Mm. Sitten Mia näytti, että tossa on toi toho. Niin se tajus sen, niin kuin saatiin kimpassa duunattu. Oli tosi mahtava fiilis. Niin kuin, ihan pikku tommoinen käytännön esimerkki. Et niin kuin, me saatiin kimpassa duunattu. Kumpikään ei osannut saanut sitä yksin mihinkään, mutta... Kimpas me duunattiin, se tuntui hyvältä. Ei tullut riitaa sitten. Ei mitään, ei. Se, mikä... Ei meillä tullut riitaa. Se on kyllä hieno. No, se on helppo, kun mä oon aina oikeassa. Mm. Täytyy laittaa, että kysyttää tästä muutaman vuoden jälkeen, että tuleeko näitä riitoja. Ja niin. Kysyt. Voi joskus tulla. Pieniä riitoja. Se kuuluu asiaan pieniä. Niin. Se ei ole meitä. Me ollaan odotettu sitä periaatetta, että ei saa mennä vihasena nukkumaan. Joo, se on hyvä. Tosi hyvä periaate. Tämä valvoo sitä aamuun asti. Niin, tämä Lappiin. Älkää antako auringon laskea vihan. Niin, niin. Joo, sitten jos Ivalossa on ja kesäaikaan aurinko ei laske, saa olla sinne marraskuuhun asti vihan. Marraskuuhun. No joo, kyllä ei nyt sentään. Joo, se on hyviä ohjeita kyllä Raamatus meidän elämään ja sehän on elämäohjekirja. No tämä jo täysin löytyy kaikki, mitä tarvitaan. Mä oon niin kuin tämmöisille, ketkä ehkä niin tunne, niin... Mistä voisi aloitella, kun aina sanotaan, että lue Johanneksen evankeliumi, mutta sehän on tarkoitettu niin kuin jo uskoville luettavaksi, että lukekaa niin kuin vanhasta testamentista, että ainakin sananlaskuja ja psalmeja kannattaa lukea. Se on hyviä niin kuin käytännön vinkkejä ihan elämää ja näin. Ja sitten evankeliumia tietenkin, mitä Jeesus itse puhuu, mitä hän itsestään sanoo ja muuta, ne on tärkeitä. Ja totta kai koko Raamatun sanoma on tärkeä, mutta niin kuin... Niin. Mun mielestä vielä, kun mä ajattelen sitä mun uskoon tuloista alkuvaihetta, niin just kun ajattelen, jos mä olisin vankilaolosuhteissa, niin olisi ollut tosi hyvä, jos olisi aamulla, kun siellä on omaa aikaa paljon, niin käyttää siinä aamulla, kun herää, niin se on hirveän tärkeää, että niin kuin ihmisen koko toiminnan, niin kuin miten sun aivotoiminnot ja alitajunta toimii, niin silloin se ottaa hyvin vastaan informaatioa. Eli kun sä heräät, niin käyttää siihen semmoisen niin kuin hiljaisuuden hetken ja tankkaa hyvää sanaa siinä. Niin se on se, mikä sinne uppoo sinne syvälle rakenteeseen. Sitten saakka elää siellä. Se on yliluonnollinen sana kuitenkin, missä on tosi kova painoarvo, niin aika ohjaa sua sitten pikkuisesti. Sitten näihin, ketkä väittää, että ei ole mitään hengellistä, niin
Tästä on ennenkin puhuttu, kun se Jurikaa Kaarin kävi siellä avaruudessa ja mainosti, että kun ei hän nähnyt Jumalaa, niin sitten se saksalainen vai mikä tiedemies sanoi, että kun hän on leikannut satoja aivoja, eikä hän ole koskaan nähnyt yhtä ajatusta. Mm. Onhan meilläkin niin kuin rakkaus, kaikki tunteet. Tiedetäänhän me, että ne on. Mutta ei niitä voi nähdä eikä punnita. Kyllä henkimaailma on ihan todellinen, yhtä todellinen. Mm. Kyllä. No niin, kiitos Jermo. Sä oot ollut tänään täällä vierana ja mä oon iloittu Laurin kanssa niistä sanoista. Varmaan kuulijatkin, että tästä tuli paljon hyvin tärkeitä asioita. Ja sä oot saanut syntyä uudesti ylhäältä. Sä oot ihan siellä hellan ääressä, vaikka putosit Pyhän Hengen kosketuksesta, niin siitä ei vielä lähtenyt, mutta sitten 8 vuotta sitten lähti. Jermosta on tulossa pölkkypää. Pölkky näkyy jo. No, mikä okay. Pölkky? Se voi katsoa sitä kuvasta. Okay. Hienot on hiukset sitä lauletta. Kun jolla toi kattoo kaipaa. Niin. Mutta tämä ohjelman syvällinen tarkoitus on, että me ohjattaisiin ihmisiä uskon tielle ja Kristuksen sisäiseen tuntemiseen. Ja se, mitä on Jermullekin tapahtunut, niin nyt rukoillaan tässä lopussa se kuulija siellä, joka on tänään siellä radioäädessä kivitalo, avotalo, auton ratin takana, missä lienet, niin rukoile vaikka perässä ja saat kokea sen uudesti syntymisen ihme. Raamatussa sanotaan näin, että otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä tai jollekin sinne, joka siellä kuuntelet ja voi sanoa, että tänään rukoilet lyhyesti perässä ja julistetaan sun synnit anteeksi. Jeesus, tule minun elämääni ja puhdista minun kaikesta liasta, synnistä ja saastasta. Jeesus, anna anteeksi minun kaikki rikkomukset ja koko rikollinen elämä. Ja anna minun sun työ uudesti ylhäältä. Muuta minun elämäni, vie minut iankaikkiselle tielle ja anna siunaus minun elämääni. Aamen. Ja Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä julistaa sinä, joka rukoilit tämän rukouksen perässä sinun syntisi anteeksi. Saat kokea vapauden, iloa ja rauhan ja kuinka hiekkasakin otetaan harteilta pois. Amen. Onko Jermulla ja Latella vielä sinne terveisiä vankilaan tai siviiliin jotakin? Rukoilkaa, kunnes jotain tapahtuu. Mun mielestä usko, toivo, rakkaus on se pyhä kolminaisuus meidän elämässä. Ja suurin niistä on? Rakkaus. Oikein sanoit. Mutta mä oon oppinut tässä. Aamen. Aamen. Moi. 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 X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. Pukeudu X-Criminals-paitaan. Tilaa nyt itsellesi tai lahjaksi X-Criminals T-paita. Kuvan ja tilausohjeet löydät osoitteesta radioday.fi kautta X-Criminals. Ostamalla tuet X-Criminals-ohjelmaa ja Kristityt yhdessä ry:n radiotyötä.